Hyvä. Tervetuloa Tommosen selkätreenin webinaariin. Otetaan ensin vähän tietoasiaa ja sen jälkeen käytännön asiaa. Eli molempia mennään ja lopuksi sitten vähän kysymyksiä ja vastauksia vielä perään. Mutta super tärkeä tietoasia, koska viime vuonna nivelrikko nousi työkyvyttömyyden suurimmaksi aiheuttajaksi. Meni masennuksesta ohi. Eli tämä webinaari ei ole nyt sitä, että vaan jumpataan jumppaamisen takia ja harrastuksemme takia, vaan tämä itse asiassa on sun työkyvyn kirjaimellisesti tärkein asia. Niveltoiminnan niin kuin hoitamista ja treenaamista. Ja lähdetään käymään läpi meidän agendaa. Eli toiminnallinen selkätreeni käytännössä on nyt meidän teemana, miten me rakennetaan toimiva, kivuton selkä ilman voiteita ja pillereitä. Eli se iso kysymys, mikä vähän niin kuin pyörii, niin on se, että kun usein selän kipuihin annetaan niin kuin, hoidoksi lepoa, että hei, nyt kun on kipeä, niin pitää levätä. Sitten on lääkkeitä, otetaan jotain pillereitä, tai sitten mennään naksauttelemaan tai hierojaan sitä. Ja minkä takia ne ei pitkällä tähtäimellä toimi, niistä kaikki on oikeassa paikassa tärkeitä, mutta jos me jäädään vaan lepäämään, popsimaan pillereitä, niksautteleen ja naksautteleen, niin me ei saada sitä selkää toimimaan. Ja lisäksi se tärkeä kysymys, minkä takia, jos me mennään röntgeniin tai magneettiin, niin se ei ole se vastaus. Niin käydään läpi näitä niin kuin fakta-asioita vähän ensin, ja sitten mennään käytännön asioihin siihen. Eli käytännössä me käydään nyt läpi, että minkä takia nämä toiminnalliset ongelmat, ja suurin osa selkäkivuista on toiminnallisia ongelmia. Pieni osa on rakenteellisia, ja rakenteellisia ongelmiakin hoidetaan toiminnallisesti, tai tulee hoitaa toiminnallisesti, että saadaan toimintakykyä. Niin miksi ne ei näy näissä kuvantamistutkimuksissa, ja miten me voidaan rakentaa se selkä, mikä toimii ja jaksaa, eikä estä elämästä, normaalia elämää ja harrastamasta. Pientä faktatilastoa, en pidä mitään kauheita kalvosulkeisia tässä, mutta ymmärretään kumminkin tämä asia, että yli 30% taitaa olla nykyään jo lähemmäs 40 Suomessa, mutta tässä on maailmanlaajuiset tilastot THL:ltä, WHO:lta ja pari muuta lähdettä tuolla myös, niin kärsii selkäkivusta joka ikinen kuukausi. Yli 600 miljoonaa ihmistä kärsii selkäkivusta juuri nyt tällä hetkellä. Ja se on tosiaan yleisin työkyvyttömyyden syy maailmassa. 80% ihmisistä kokee selkäkipua elämänsä aikana, eli tämä ei ole todellakaan mikään harvinainen vaiva, vaan tämä on sen toimivan kehon, työkyvyn ja elämänkyvyn ihan perusasia. Ja sen hoitaminen usein, miten mä nyt kauniisti sanoisin, niin menee väärin, mutta mulla on myös tosi paljon perusteita tälle. Eli me käydään lyhyesti läpi, miksi selkäkivu ei enää kuvissa ja miksi sillä ei loppujen lopuksi ole edes väliä. Mitä se tuki ja liikkuvuus oikeasti tarkoittaa ja miksi ne ratkaisee tämän pelin. Minkä takia tavallinen liikunta, eli esimerkiksi kävely, punttisali, uinti, juoksu ja muut tämmöiset ei riitä, eikä ratkaise tätä asiaa, koska sä varmaan tiedät, että urheilijahan ei tervettä päivää näe, eli ne ei ratkaise, ne saattaa haitata tätä asiaa. Ja mitä oikeasti pitää treenata. Sitten me kokeillaan ihan käytännössä 2 kontrolliliikettä, 2 liikkuvuusliikettä, ja nimenomaan katsotaan, mikä se on se juttu niissä. Eli se ei ole sitä, että nyt me toistetaan tämmöistä liikettä, vaan me vähän syvennytään, meillä ei ole kovin pitkä aika, mutta kumminkin me syvennytään siihen tärkeäseen pointtiin, mitkä näissä liikkeissä on, ja tässä toimintakykyä parantavassa treenissä yleensäkin. Ja sitten puhutaan vähän siitä, että mitäs tästä nyt sitten eteenpäin, ettei jää pelkästään tiedolliselle tasolle. Mä oon itse tosiaan syntynyt 80-luvun alussa, 45 tulee mittariin ihan tuossa alle kuukauden kuluttua. Nuorena olen liikkunut paljon. Mä lukioikäisenä olin jo niin kipeä, että se oli häiritsevää se kipu. Ja 20-vuotiaana mä en pystynyt ajamaan 40 kilometriä Siikasista Kankaanpäähän jääkiekkotreeneihin yhdeltä istumalta, kun mun selkä särki niin paljon. Mun piti niin kun
tai se oli 40 kilometriä, eli noin 40 minuuttia se matka, niin mun piti 20 minuutin kohdalla Sammissa pysäyttää auto, nousta ylös ja pyöritellä, että mä pystyin. Eli mä oon ollut jo niin kuin 20-vuotiaana niin huonossa kunnossa. 26-vuotiaana tapahtui sitten se, että sieltä tuli niin paha pullistuma, että mä en päässyt käveleen kunnolla, mä en saanut omia sukkia jalkaan. Mun maastaveto oli 25-vuotiaana 235 kiloa. Elikkä mä olin vahva, mä nyrkkeilin, pelasin jääkiekkoa, monenlaista urheilua, mutta selkä oli kakkana niin sanotusti. Ja sitten kun toi rysähdys tuli, niin siitä alkoi se uusi matka, jolla mä lähdin opiskelemaan, kokeilemaan ja rakensin käytännössä, siinä syntyi tämä uudenlainen lähestymistapa toiminnalliseen liikkuvuuteen ja tuen kehittämiseen. Eli yhdistelmä terapeuttista harjoittelua, sitten niin sanotusti corrective exercise, mitä mä kutsun suomeksi korjaavaa liikettä, ja tätä toiminnallista harjoittelua, ja se suunnitelmallisuus ja kuormituksen säätely siinä mukana. Ja nyt 45 mittarissa, niin mä olen kirjaimellisesti paremmassa kunnossa kuin 20-vuotiaana. Se pullistuma on edelleen siellä, kohta me katsotaan vähän niitä tilastoja näistä pullistumista ja rappeumista ja muista, mutta kun mä treenaan oikein, kun mä teen näitä harjoituksia säännöllisesti, niin mulla on tällä hetkellä rinnalle veto 100 kiloa, penkki 100 kiloa, yhden jalan maastaveto 100 kiloa, spagaati menee, nyt ei mene ihan pohjaan, kun on voimakausi ja painikausi päällä, mutta voin tuossa näyttää vähän, että liikkuvuutta löytyy edelleenkin. Ja yhden käden tempaus on 45 kiloa, maastaveto ilman vyötä, ilman remmejä, molemmat rystyset eteenpäin on 160 kiloa, itse asiassa 155 tein sarjaa viime kun kävin salilla, eli tämä homma toimii. Ja lisäksi toiminnallisessa selkätreenissä mulla on yli 24 000 asiakasta, rahat takaisin takuun, mulla on aika monta asiakasta, jotka on kertonut, että ollaan saatu se selkä kuntoon, vaikka ne kuvat olisi näyttänyt siltä, että selkä on niin sanotusti rikki. Elikkä nyt vähän tätä tilastoa. Nämä kuvantamislöydökset, eli me esimerkiksi huomataan, että joo, röntgenissä näkyy, että täällä on pullistuma, tai magneetissa näkyy pullistuma, tai sitten hei, täällä on rappeumaa, että tämä välilevy ei ole kunnossa, niin 40% 40-vuotiaista, jos me otetaan tuosta kadulta randomisti 100 40-vuotiaista ihmistä, niin 40% niistä on pullistumaa ja rappeumaa. Mutta ei niillä ole mitään kipuja. Tarkennan, jos me otetaan 140-vuotiaista tervettä ihmistä, jotka ei tunne niitä kipuja, niin niistäkin 40% on rappeumaa ja pullistumaa. Ja kun me mennään ikäluokkiin eteenpäin, niin sä huomaat, miten nuo prosentit nousee. Ja karkeasti ottaen välilevyjen muutokset ovat osa normaalia vanhenemista, ihan niin kuin ihonkin vanheneminen, mutta ne ei liity toimintakykyyn. Tämä on tieteellistä faktaa, joka me tiedetään tällä hetkellä. Valitettavasti moni ihminen ei tiedä sitä, mutta me tiedetään, että ne kuvat ei kerro siitä toimintakyvystä, se rakenne ei aina ole se syy, ja se on se toiminta, mikä ratkaisee. Eli tieteellisestä katsausta sen verran, että nämä toiminnalliset ongelmat ei näy rakenteissa. Eli se on se loppulauselma, mitä tiede tällä hetkellä sanoo ja kertoo. Eli tutkimusten mukaan, kun mennään, ja siellä on jo siis 30-vuotiailla, ei ole ihan 40%, mutta se melkein menee sen mukaan, että 30% 30-vuotiaista, 40% 40-vuotiaista on niitä ongelmia, mutta ne eivät näy. Nyt tuli pieni tekninen häikkä, koska mä haluan näyttää yhden nettijutun. Mutta nyt tuli pieni katko minun. Noniin, siellä oli jotain pientä. Täytyy vähän teknikkoja sitten leikkailla vähän webinaaria. Mutta mä näytän nyt vielä vähän sen tieteellistä todistetta, että ette luule tätä vaan minun huhupuheeksi. Maailman suurin alaselkätutkimus on julkaistu tiedelehti Lancetissa. Eli täältä löytyy vaikka Huru Mykke, kun nämä teki metatutkimuksen, täältä löytyy käytännössä satoja sivuja sitä tutkimusta, niin täältä käytännössä voi lukea tuon tiivistelmän,
mutta mä haluan näyttää sulle selkeämmän tiivistelmän, koska tässä tutkimuksessa oli mukana Oulun yliopistosta Jaro Karppinen. Ja Yle haastatteli Karppista silloin, kun tämä tutkimus julkaistiin, ja käytännössä tuossa on se tiivistelmä. Eli tämä maailman suurin tutkimus toteaa, että alaselkäkipuja hoidetaan väärin, potilaalle annetaan liikaa lääkkeitä, tehdään turhia leikkauksia, alaselkäkivusta kärsiville tehdään Suomessakin liikaa magneettikuvauksia, ja tuloksia tulkitaan väärin. Tämä on se, mitä maailman suurin tieteellinen tutkimus sanoo. Alaselkäkipu on maailmanlaajuisesti merkittävä toimintakykyä alentava terveysongelma, se on vain pahenemassa, silti alaselkäkivun hoidossa olisi paljon parannettavaa. Eli karkeasti ottaen se, mitä Karppinen, eli ei Jukka Harju, vaan maailman suurimmassa tieteellisessä tutkimuksessa mukana ollut professori kertoo, niin se sanoo, että selkää pitää käyttää oikein. Se on karkeasti ottaen se ratkaisu. No sitten, mitä se selän oikein käyttäminen on? Se on se meikäläisen spesialiteetti. Eli jos katsot tuota pyramidia, niin lajiliikunnat, eli semmoiset liikunnat, jossa me niin kuin vahvistetaan selkää tai koko kehoa, tai me lisätään sen kestävyyttä, niin ne on suorituskykytreeniä, mikä on toi pyramidin keskiosa. Ja useimmat ihmiset treenaa just vaan keskiosaa, ja sieltä se pohja puuttuu. Ja kun pyramidin pohja puuttuu, niin se rakennukset hajoaa. Eli tuolla toimintakyky, toi pyramidin pohja, tuki ja liikkuvuus, hallintaa, liikkuvuutta, niin sitä täytyy rakentaa. Se on ihan erilaista treeniä. Jos sitä ei treenaa tuota pyramidin pohjaa, niin kaikki kuormitus, nostaminen, kantaminen, juokseminen, tanssiminen, pelaaminen, ne menee väärille rakenteille, ne menee just niille välilevyille ja myös nikamille sen sijaan, että pehmyt kudokset ja lihakset kannattelee niitä. Ja mä olin itse nimenomaan tässä ongelmatilanteessa, että mulla oli paljon voimaa, yli 200 kiloa maastaveto, mutta mulla ei ollut pyramidin pohjaa, mulla ei ollut tukea siellä, niin se mun selkä hajosi. Eli toi karkeasti ottaen on se ongelma. Eli se, että me liikutaan, kävellään, uidaan, tanssitaan, pelataan ja muuta, niin se ei riitä siihen terveyteen. Se on sitä pyramidin keskiosaa. Se on tärkeää meidän voiman kannalle, meidän kestävyyden kannalle, verenkiertoelimistön kannalle, mutta nyt kun puhutaan nivelterveydestä, niin se on eri asia. Ne on eri osat tuota pyramidin pohjaa. Eli me tarvitaan sinne pyramidin pohjalle, selälle ja kaikille nivelille, mutta tänään puhutaan tuosta selästä, niin niitä oikeanlaisia liikkeitä. Ja nyt se iso avainsana. Meidän täytyy treenata taitoa. Eli tässä ei ole kyse lihasten väsyttämisestä, tässä on kyse lihasten oikeanlaisesta aktivaatiosta, eli käytännössä taidosta. Lisäksi tarvitaan systemaattisuutta, eli se ei voi olla sillä, että tehdään tätä yhtä liikettä vaan kun sen selän pitää pystyä toimimaan niin kuin rajattomassa määrässä asentoja, niin se vaatii systemaattisuutta, jatkuvuutta, ja toi laatu oikeastaan on sama kuin toi taito. Mä lisätin tuon taitosanan tuonne vielä isolla, mutta se on niin se sama, että me treenataan just liikkoon laatua. Eli kontrollia, eli sitä hallintaa. Ja sitten aktiivista liikkuvuutta, symmetriaa, joustavuutta, näitä me tarvitaan siellä. Eli jos halutaan se kivuton selkä, niin pitää treenata näitä oikeita asioita, ja niitä pitää tehdä säännöllisesti ja pitkällä jänteellä. Ja tsekataan 2 näitä kontrolliliikkeitä ja tutkiskellaan niitä vähän ja vähän niin kuin opetellaan niitä. Ja nyt taas mun pitäisi saada tämä mun esitys pois. Jotta nähdään meidän treeniosio. Hyvä. Eli 2 kontrolliliikettä. Ja sen jälkeen 2 liikkuvuusliikettä. Eli nyt jos mahdollista, niin me tuut jumppaamaan ihan mun kanssa. Mä näytän ensin liikkeen ja sä voit tehdä sit sitä samaa liikettä.
Ja mä puhun tässä samalla ja me vähän tutkiskellaan tätä liikettä. Eli ensimmäinen on Lannesarana. Eli mä tuun kohta näyttää lähemmäksi, mutta tämä näyttää yksinkertaiselta, mutta tämä on yksi tärkeimmistä asioista. Eli periaatteessa menee vaan näin. Eli tämä on niin kuin voidaan myös sanoa tarjoilijan kumarrus, tai sitten tämä on pyllistys. Mutta nyt se juttu. Mä otan lähikuvaa tuosta mun alaselästä. Eli monesti, kun me lähdetään tekemään tuota Lannesaranaa, katsoppa mitä nyt tapahtuu. Mun selkä pyöristyy. Eli ei tullutkaan Lannesaranaa, vaan tuli selkärangan fleksio, selän pyöristys. Ja se kertoo, että ne multifidukset, ne selkärangan ympärillä olevat sen nikamien asentoa tukevat lihakset ei toimi. Sä voit kokeilla siten, että otat täältä selän ihosta kiinni ja lähde kumartaan, ja se iho ei saisi ollenkaan kiristyä. Toiminnallisessa selkätreenissä mä näytän, miten tämä tehdään teipin kanssa, eli karkeasti ottaen pistetään haavateippiä tuonne selkään, ja sitten lähdetään kumartaan, ja siellä ei saa tapahtua ollenkaan liikettä täällä. Eli kokeile, laitat esimerkiksi sun käden tuohon selälle näin, ja jos tuolla tuntuu sun peukalossa liikettä, niin ne multifidukset ei toimi. Eli sun täytyy saada lantio liikkumaan, ja täällä kädessä, millä sä tunnustelet selkärankaa, niin ei tapahdu yhtään mitään. Vatsaa kevyesti sisään. Ja täällä saattaa häntäluussa vähän tapahtua liikettä tänne suuntaan. Niin se täytyy pystyä täysin selkä paikallaan, niin tämä on sitä hallintaa. Ja tuohon me sitten toiminnallisessa selkätreenissä pyramidin pohjassa lähdetään lisäämään erilaisia haastetasoja, mutta kaikki pohjautuu tähän Lannesaranaan. Sen jälkeen me lisätään sinne erilaisia kiertoja, me lisätään sinne kyykkyjä, me lisätään myös yläselän fleksioita. Eli toi on ensimmäinen, mikä sun täytyy testata ja ottaa haltuun ja karkeasti ottaen progressiivisesti treenata. Jos on tosi paha kipu, niin silloin tarvitaan se semmoinen niin kuin apteekista se haavateippi, voi laittaa maalarin teippiäkin, mutta siinä on vain aineita, mitkä ei ole iholle niin sopivia, niin semmoinen haavateippi, niin se laitetaan selkään ja lähdetään Lannesaranoimaan. Jos siellä tapahtuu väärä liike, niin se teippi irtoo ja kertoo, että liike meni väärin. Niin toi on vähän niin kuin polkupyörällä ajo. Eli se ei ole kyse siitä, että joo, nyt mä pumppaan tässä ja väsytän mun selkää ja ai että kun tulee hapottaa, se pahentaa sitä asiaa. Eli se on nimenomaan tämmöistä oppimista. Yes. Sitten toinen liike on niin sanotusti selkärutistus, jossa me pyrimme sitten nimenomaan käyttämään niitä selkää ojentavia lihaksia ja katsomaan ja testaamaan, toimiiko ne. Nämä on 2 perusliikettä, joita pitäisi tehdä säännöllisesti lopun elämää. Ja näistä sitten tosiaan rakentaa erilaisia variaatioita ja progressioita. Selkärutistus menee näin. Ja tässä tapahtuu, sä voit tehdä tässä samalla kun mä puhun, eli sä ojennat kevyesti selkää, kyynärpäät menee kevyesti kohti toisiansa, ja sitten se tärkein juttu on, pakarat pysyy rentona. Eli mä laitan mun kädet tonne pakaroille, ja ne on ihan rentona, liikkumattomana, ja kun mä nostan, niin mun pakarat pysyy täysin rentona. Mun takareidet pysyy rentona. Eli toi on se testi ja se liike, millä me treenataan just niitä suoria selkälihaksia.
Jos sun pakarat jännittyy, niin ne käytännössä tekee sen työn, eli siellä on kirjaimellisesti just tämä kontrollihäiriö. Ja se on suurimmalla osalla ihmisistä. Mulla ei mitään muuta tapahtunut kuin pakarajännitystä. Selkä oli vaan yksi rautakanki. 200 kiloa maastaveto, niin voitte kuvitella. Eli se pointti on harjoittaa ja opettaa meidän keho tekemään selän ojennusta, että meidän selkälihakset osaa supistua ja rentoutuu ilman, että pakarat tekee ja takareidet sitä työtä. Eli miten me lähdetään selkää hoitamaan, ja niin kuin tuossa Jaro Karppinen sanoi, käyttämään oikein, ihan sama, onko siellä rappeuma, onko siellä pullistuma, onko siellä nikamasiirtymä, onko siellä ahtauma. Hoito on aina sama. Me opetamme selän ympärillä olevia lihaksia toimimaan. Sitä on toiminnallinen hoito. Me opettelemme lannessaranan, me opettelemme selkärutistuksen ja me lähdemme opettelemaan niistä askel kerralla eteenpäin kiertojen mukaan ottamista, siten että edelleen pakarat pysyy rentona, lannessaranasta edelleen mukaan ottamista siten, että alaselkä pysyy liikkumattomana. Eli tässä on se ensimmäinen puoli, kontrolliharjoitteet. Tuossa on 2 perusliikettä, että vaikka et ikänä tekisi mitään ohjelmaa tai muuta, niin ainakin teet noita 2. Mutta jos sä haluat oikeasti olla kunnossa, niin 2 liikettä ei valitettavasti riitä. Sulla täytyy olla ihan oikeasti sarja niitä liikkeitä, niin siellä pitää olla vaihtelua ja toistuvuutta. Hyvä. Mä menen ihan siihen, että kuinka paljon liikkeitä ja kuinka paljon niin vielä erikseen. Mutta otetaan nyt ne liikkuvuusliikkeet. Tehdään 2 perusliikettä ja sitten mä kertaan vielä niitä taitoasioita. Mutta 2 perus selkärangan liikettä on spiraalilinjan avaus ja takinmaisen toiminnallisen linjan avaus. Ja spiraalilinjan avaus, ja nyt monille teistä tämä on varmaan tuttu liike, niin mä käyn läpi just näitä laatuasioita ja tekniikoita tästä. Eli vaikka tämä olisi tuttu liike, niin älä lähde pois, äläkä kyllästy, vaan nyt me opetellaan pieni askel syvemmällä. Perusasiat. Meillä on toispolviseisonta. Me tuodaan lantio alas. Mulla on vasen jalka edessä, niin oikea käsi menee sen vasemman jalan viereen ja vasen käsi lähtee auki. Eli tässä on se perusliike. Ja sitten lähdetään hakemaan siihen niitä taitoelementtejä, miten tätä liikettä tehdään. Mä sanon monta asiaa, tulee nopeasti, mutta sulla on myös tallenne käytettävissä. Ja sitten, jos me treenataan yhdessä, niin näitä tulee todella paljon ja pitkään. Niin mä käyn nyt läpi, että tämä liike ei ole semmoinen, että kunhan tässä nyt tehdään. Vaan ensimmäinen asia on, että sun lantio pitää pysyä alhaalla. Monet, kun lähtee nostamaan kättä, niin lantio nousee mukana, jolloin se meni täysin väärin. Kun tavoite spiraalilinjassa on saada vastakkainen lantio kauas vastakkaisesta olkapäästä, niin nyt jos se lantio seuraa mukana, niin ne ei mene kauemmas toisistansa. Eli tämän lantion pitää pysyä alhaalla, tai sitten teknisesti niin kuin kakkostaso on se, että kun käsi lähtee ylöspäin, niin lantio lähtee alaspäin. Eli se meneekin näin, että peppu käy ylhäällä, kun käsi on alhaalla, käsi menee ylös ja lantio menee alas. Toiseksi me tarvitaan lapatuki molemmista käsistä koko ajan. Eli vastakkainen lantio ja olkapää menee kauemmas toisistansa, sillä me saadaan se spiraalilinjan liikkuvuutta. Tukikäsi ei saa röhnöttää, vaan olkapään ja leuan välissä pitää olla tilaa. Ylös menevä käsi ei saa nousta niskaa kohti, vaan sen lavan pitää pysyä alhaalla. Eli mulla on lapatuki molemmissa, mun lantio liikkuu alaspäin, kun mun käsi liikkuu ylöspäin. Siinä on perusasiat tekniikasta. Sen jälkeen siihen tulee hallinta. Ja me pystytään tekemään useita erilaisia tempoja, mutta käydään nyt 2 perusasiaa. Eli ensin niin sanotusti submaksimaalinen kontrolloitu. Eli nämä kaikki periaatteet, mitä mä äsken sanoin, niin
ja mun pitää osata tuntea, missä kohtaa mun venytys alkaa. Ja mä en saa viedä sen venytyksen yli, ettei keho rupea pistää hanttiin, vaan mä pysyn mun liikeradan sisällä ja teen vähän niin kuin robottimaisesti hallittua liikettä oman hengityksen tahdissa. Toinen versio on ballistinen, eli siinä täytyy olla erityisen taitava näissä tuissa, jotta sinne voi reenata joustavuutta. Muistatteko se joustavuus oli meillä toinen, meillä oli hallinta, joustavuus, mikä se oli kolmas? Symmetria. Eli tärkeä asia. Jos sä pystyt tekemään peilin edessä, niin sä katsot, mihin asti tämä puoli menee. Vasen käsi ylhäällä näyttää tolta. Oikea käsi ylhäällä esimerkiksi näyttää tältä. Huomaatko epäsymmetria? Vasen käsi ylhäällä menee noin 190 astetta. Oikea käsi ylhäällä menee 170 astetta. Suuri epäsymmetria. Mä nyt näyttelin sen, mulla menee oikeasti oikein tonne, ettei kenelläkään jää, ettei ole suutarilapsella kenkiä. Niin se symmetrian treenaaminen on liikkuvuusliikkeissä paljon tärkeämpää kuin liikerata. Ykkösasia liikkuvuustreeneissä on hallinta. Sä osaat hallita sen liikkeen. Toinen asia on joustavuus. Eli me ei revitä, vaan meillä on submaksimaalinen venytys ja sitten meillä on pientä joustotreeniä. Ja kolmas asia on symmetria. Jos sä löydät puolieron tästä liikkeestä tai seuraavasta tai mistä tahansa kymmenistä, mitä me tehdään, joku kysyy pyramidin pohjasta, niin se on 17 €. aft.fi, sieltä löytyy etusivulta, heti voi lähteä mukaan. Niin symmetriassa on se tärkeä, niin kuin Gray Cookki, yksi mun mentoreista sanoo, että jos sä oot kankea, niin ei se haittaa mitään, sit sä oot vaan hidas. Mutta jos sä oot epäsymmetrinen, niin sä revit itses kahtia. Eli ne kivut ei johdu siitä, että sä olisit kankea. Ne johtuu siitä, että siellä ei ole hallintaa, siellä ei ole joustavuutta, siellä ei ole symmetria. Ja nyt sä ehkä alat ymmärtää sitä, minkä takia se kestävyys- ja voimatreeni, se vahvistaminen, se hapottaminen ei paranna sua, koska ne ei paranna hallintaa. Ne parantaa kestävyyttä ja voimaa, mutta ei hallintaa. Ne ei paranna symmetriaa, ne parantaa kestävyyttä ja voimaa, pyramidin keskiosaa, mutta ne ei paranna hallintaa. Ne ei paranna joustavuutta, ne ei paranna symmetriaa. Nämä on ne, mitä meidän täytyy treenata, että me halutaan terveenä pysyä. Ja kun pyramidin pohja on kunnossa, sä pystyt treenaamaan voima-asioita ja kestävyysasioita paremmin. Ja sen takia mä oon tänä ikäisenä tässä kunnossa, koska mä oon laittanut pyramidin pohjan kuntoon, niin mun voimatreenit ja kestävyystreenit, painit, potkutyrkkeilyt, sählyt, kaikki toimii todella hyvin, koska nämä nivelet toimii. Hyvä. Sitten toinen liike. Samoja periaatteita, mutta täysin eri tavalla. Takinmainen toimillinen linja. 90-90 asento. Tästä asennosta meillä on 10 liikkeitä, mutta tämä perusliike, eli mun etumainen reisiluu osoittaa suoraan eteenpäin ja sääriluu, eli menee suoraan sivulle, eli polvessa on 90 asteen kulma. Mun nivusissa on 90 asteen kulma ja mun takimaisessa polvessa tuolla on 90 asteen kulma. Meneekö pakara lattiaan? Riippuu sun nivusten liikkuvuudesta. Viikko viikolta ja kuukausi kuukaudelta menee paremmin. Okei, mulla on oikea polvi edessä. Mä laitan vasemman käden eteen ja lähden rauhallisesti vatsa sisällä, pieni puristus lantion pohjassa, ikään kuin olisi pieni vessähätä, viemään mun vastakkaista olkapäätä kohti mun etumaista polvea. Vähän tällä hetkellä näköjään Jukkakin on kankeena, koska mulla lähti tapahtumaan kompensaatio ja tämä nilkka lähti hivuttautumaan lähemmäs, kun mä menin. Tarkkasilmäisellä saattoi huomata, kun mä lähdin menee eteenpäin, niin mun nilkka liikahti, koska tällä hetkellä mulla oli eilen aika kova painitreeni, niin täällä on pikkusen jäykkyyksiä kehossa, niin sitä ei pidä tehdä. Eli esimerkiksi tämä kompensaatio, että sun jalka lähtee liikkumaan lähemmäs sun kehoa, kertoo siitä, että ulkokiertäjät on liian kireellä. Eli me halutaan tehdä laadukas liike. Sisään. Hallittu.
Sitten me voidaan alkaa pikkuhiljaa, kun näitä on tehty useampi minuutti, niin tehdä vähän sinne sitä joustoa. Ja sitten taas se symmetria, mites toinen puoli? Jos toisessa puolessa äsken olkapää meni vaikka -30 senttiä polvesta ja toinen meneekin -10 senttiä, siellä on se epäsymmetria, joka ei parane sillä, että me vaan jumpataan pumpataan. Vaan meidän täytyy alkaa, heittäkääpä muuten chattiin paikalla olijat, mitä me teemme, jos me tämmöisessä liikkeessä huomaamme, että vasen menee näin pitkälle, mutta oikea ei mene kuin tämän verran. Mitä me tehdään? Me treenataan sitä huonompaa puolta enemmän. Eli me korjaamme sen epäsymmetrian. Se, että vasen, hyvä, jes, kiitos Sarille. Me treenataan aina heikompaa ja huonommin liikkuvampaa enemmän. Eli me ei haluta olla epäsymmetria ja sitten vaan olla korkeammalla tasolla, mutta edelleen epäsymmetrinen. Eli jos mun vasen menee näin paljon ja oikea menee tämän verran, niin siitä ei ole hyötyä, että kohta mun vasen menee näin paljon ja oikea menee näin paljon. Molemmat kehittyy, mutta edelleen ollaan epäsymmetrisiä, eli revitään itsemme rikki. Eli tätä on myös se laatuharjoittelu. Eli näissä liikkeissä me tehdään hallintaa, eli tämä on ajatus, me tehdään paljon ajatustyötä. Ei liikaa, tämä on ihan kumminkin niin kuin mukavaa sillä tavalla, että se ei ole ärsyttävää, mutta meillä pitää olla ajatus mukana. Eli se ei ole vaan sitä, että me halutaan hiki. Ei me edes haluta hikeä. Hiki tulee, jos on tullakseen, mutta se ei ole se pointti. Me halutaan laadukasta liikettä. Me halutaan joustavuutta. Se syntyy silloin, kun me tehdään dynaamista liikettä. Me tehdään se hallitusti, meillä syntyy aktiivista liikettä. Ja lisäksi me halutaan sitä symmetriaa. Yes. Jaana sanoo, että jos on lihassairaus, mikä aiheuttaa väsymistä, se pitää ottaa huomioon. Kaikkien pitää ottaa huomioon väsyminen. Kaikki tekee aina omalta tasolta, juuri sen verran, kun on itselle sopiva. Me kaikki ollaan eri tasolla. Se on sekä kehon kuuntelua, että juuri sitä, kun tässä ei ole tarkoitus väsyttää itteensä. Väsyminen on huono asia näissä treeneissä. Nämä on taitoasioita. Näissä ei pidä väsyttää, eikä näissä tehdä semmoisia liikkeitä, jotka väsyttää, kun nämä on sitä taitotreeniä. Yes. Eli tuossa, mitä nyt tähän lyhyeen osioon haluan tiivistää, ja siinä oli heti 4 liikettä, mitä voi alkaa tekemään. Mutta mä haluan antaa 2 bonusta. Jos sulla on alaselkä kipeä, jos siellä on semmoista puristuksen tunnetta, niin toi viimeinen liike, mitä me äsken tehtiin, tämä takinmainen toiminnallinen linja, niin se on tämmöinen faskiakalvo, joka kulkee täältä pakarasta vastakkaiseen olkapäähän. Ja jos tämä pakara täältä kiristyy, niin se kiristää tänne olkapäähän asti koko selkää. Ja siellä on semmoinen pirulainen kuin keskimmäinen pakaralihas, mikä on käytännössä mahdoton venyttää. Ja se tekee just sitä tukityötä, ja se saattaa jäädä jumiin, tai se saattaa nukahtaa, jos istutaan paljon, puhutaan nukkuvasta pakarasta. Niin yksi juttu on, ota foam rolleri, ja mene kyljelleen sen päälle, reisiluun pään yläpuolelle, lonkkaluun alapuolelle. Siellä on semmoinen pehmeä kohta. Ja siitä, kun lähdet nytkyttämään ja vähän eteen taakse kallistelemaan, sä saat sinne keskimmäiseen pakaralihakseen avausta. Mahdollisesti, jos pystyy, niin sinne voi mennä ihan näin, jopa näin, jopa näin. Ei saa tulla pistävää kipua, vaan mukava paine. Ja tuon keskimmäisen pakaralihaksen, kun availee rullalla, niin sanoisin, että noin 60%, kenellä on semmoinen puristava jäykkyys alaselässä, niin toi vapauttaa siitä ainakin 50%. Yes. Hyvä. Ja viimeinen bonusasia, integraatio. Meillä on just menossa itse asiassa pyramidipohjassa integraatioviikot, ne on aina teemaviikkojen väleissä. Jos nyt hyppää mukaan, niin siellä on aina pari integraatiotreeniä kuukausijäsenillä siellä pankissa mukana. Niin, ne on kaikki omalla keholla, mutta meillä on erilaisia bonuksia siellä, niin mä näytän sulle 2 perusjuttua arki-integraatioista.
nostaminen ja kantaminen. Mulla on tuossa kahvakuulla, mutta tämän voi tehdä ihan vesikanesterilla tai pistät muutaman kirjan muovipussiin. Kumminkin, että sä saat muutaman kilon painoa. Me treenattiin Lannes Saranaa, niin me otetaan siihen pieni paino mukaan ja kokeillaan tehdä Lannes Sarana ja polvien koukistus ja katsoo suoralla selällä nosto, eli maasta nosto. Ja vielä tärkeämpänä maahan lasku. Lasken tämän kauppakassin tai muun tästä maahan. Niin se selkä ei saa pyöristyä, vaan me sillä Lannes Saranalla ja noilla toiminnallisilla korjaavilla harjoitteilla opitaan laskemaan esine alas siten, että selkä pysyy suorana. Eli me aloitetaan justiin tämä taitoharjoittelu, että sun oikeat lihakset osaa aktivoitua oikeassa järjestyksessä. Ja sen jälkeen voidaan kokeilla sitä painoilla. Tämäkin, mulla on nyt 16 kiloa, niin se on sellainen kauppakassin kokoinen. Mä voin kokeilla nostaa sen yhdellä kädellä. Eli tästä tulee, minkä takia me tehdään näitä variaatioita, koska kun mä nostan yhdellä kädellä, huomaatteko, että mun keskivartalo kiertää. Mun keskivartalo lähtee kiertämään, mutta mun selkä ei mene pyöreäksi, vaan siellä on aktiiviset multifidukset, siihen tulee kierto mukaan ja mä onnistun nostamaan ja mä voin sieltä vaikka vaihtaa käden ja toisella kädellä laskea alas. Ja kantaminen on sitä, että me hyvällä ryhdikkäällä selällä nostetaan esine. Tämä kuula haluaisi kallistaa mun selkää tänne päin. Mutta mä käytän mun keskivartalon lihaksia, pidän selkäni suorassa. Ja mä kannan sitä muutamia askelia. Ja koko ajan mun oikea puoli tekee töitä. Mä voin vaihtaa sitä puolta, kantaa toista ja keskittyä taas pitämään mun selän. Sitten mä lasken esineen alas. Mulla tulee kierto. Mutta huomaatteko, mulla ei ole mitään pyöreyttä alaselässä, koska mä oon tehnyt toiminnalliset harjoitukset, niin mun aivot osaa ohjata mun selkää ja se pysyy suorassa, vaikka mä nostan esineen. Yes. Hyvä. Mä otan muutaman kysymyksen tuosta. Kysymys, saako rullailla, jos on leikkauksia ja vaihdettu niveliä? Karkeasti ottaen, jos sun lääkäri on kieltänyt, että ei saa hieroa, niin sitten ei saa rullata, mutta jos hieronta on ok, saa rullata. Todennäköisesti saat rullata, olen suhteellisen varma. Sitten tosiaan kahvakuulat, maastovedot, mä treenaan itse maastavetoa, rinnalle vetoa, yhdellä kädellä, kahdella kädellä, tangolla, kahvakuulalla, mä painissa heittelen kavereita, niin ne onnistuu kaikki, koska mä oon treenannut pyramidin pohjan. Ne onnistuu tosi tehokkaasti, eikä ole kipuja selässä. Hanna kysyy, että en pysty makaamaan jalat suorina selällään, koska alaselkään tulee kipua. Se on käytännössä kireät lonkat. Hyvä. Siitä muuten hyvä juttu. Eli jos lonkat kiristää, niin ne vääntää alaselkää notkolle. Ja nyt kun me mennään suoraksi seisomaan tai makaamaan, niin kireät lenkät vääntävät alaselän notkolle. Eli yksi alaselälle on just se liikkuvuus. Eli siellä pitää olla liikkuvuus, että lanti on keskellä, eikä aiheuta paineita. Eli se on se liikkuvuusharjoittelu, mistä me tuossa puhuttiinkin. Eli se lantion liikkuvuus pitää olla kunnossa. Eli se notkoselkä tulee nimenomaan sieltä kireistä lonkista, eli se lantion liikkuvuus epätasapainoista. Jos keskiselkä on kipeä, niin auttaako nämä? Kuten sanoin, ihan sama mikä siellä on. Toiminnan kyky tehdään kontrolli- ja liikkuvuusharjoitteella. Ihan sama, onko se kaulassa, onko se rintarangassa, onko se alaselässä, onko se häntäluussa. Ja ihan sama, onko se ranteissa, kyynärpäissä. Tietysti niihin ei selkätreenitautu, jos on ranteissa, mutta tätä se treeni on. Keho opetetaan liikkumaan, sen lihakset ja pehmiskydokset opetetaan taas toimimaan.
Tämä koko tallenteesta kysyn, niin tämä kaikki, mitä mä nyt höpötän, on tallenteena. Ja sitten tietysti meillä on paljon enemmän laadukasta treeniä pyramidin pohjassa ja toiminnan selkätreenikurssissa myös. Hyvä. Sitten pieni kertaus. Eli tämä olisi se asia, minkä mä haluaisin sun muistavan. On hyvä, jos sä ymmärrät sen tieteen asian, että on sulla pullistuma tai rappeuma tai tuolla nikamassa sitä tai tuolla nikamassa tätä, ei ole mitään väliä. Sun toimintakyky on riippuvainen sun tuesta ja liikkuvuudesta. Ihan sama, mitä siellä rakenteissa tapahtuu. Jos siellä on tosi pahoja rakenneongelmia, niin se vaan vaatii vähän enemmän ja tarkempaa treeniä. Ja se on vaan paras mahdollinen toimintakyky, mitä me rakennetaan. Eli toi on se tiedollinen asia, mutta mitä mä haluaisin sinun oikeasti muistavan tämän käytännön takia, on, että se selän oikea käyttäminen tarvitsee sitä tuki, hallinta, liikkuvuus, joustavuus, symmetria, treeniä. Eli se ei parane sillä, että sä vahvistat sun selkää. Se ei parane sillä, että sä teet kestävämmän niistä sun lihaksista. Se paranee näillä harjoitteilla. Eli tämä on se pyramidin pohja. Ei pelkästään se meidän ohjelma, vaan siis kirjaimellisesti toi kuva, että se on se tuki ja liikkuvuus, se toimintakyky, niin se on tällaista treeniä. Ja kun se pyramidin pohja on kunnossa, niin pystyy tekemään kaikkia liikuntalajeja. Eli se on iso juttu tässä. Tämä vaatii jatkuvuutta, eli kuten sanoin, pelkkä liikkuminen ei riitä, me tarvitaan just sitä pyramidin pohjaliikettä, 2 kontrolliliikettä tehtiin, 2 liikkuvuusliikettä tehtiin, tämän tyyppisiä harjoitteita, ja niihin tarvitaan laatua, paljon vaihtelua ja säännöllistä treeniä. Mutta muista nämä jutut, hallinta, symmetria ja joustavuus. Liikerata, se kuinka pitkälle sä pääset, ei mahdu liikkuvuuden ja liikkeen top 3. Se on ihan oma juttunsa, ja sitä tarvitaan ja sitä syntyy automaattisesti, kun tekee näitä tärkeitä asioita. Sitten sun täytyy käytännössä muistaa, että vaikka tässä oli 4 liikettä, sä pystyt ehdottomasti aloittamaan niistä ja tekemään vaan niitä, mutta jos sä pysyt vaan 4 liikkeessä, etkä vaihtele, niin se selkä ei saa riittävästi liikettä. Eli siellä tarvitaan monipuolisuutta, vaihtelua ja säännöllistä. Kuinka paljon treenataan, niin minulla on tosi paljon tutkimusta, sekä opiskellut että tehnyt itse asiakkailla, niin 10 minuuttia 3 kertaa viikossa muiden juttujen lisäksi, niin se rakentaa loistavasti jo sen pohjan. Ja 10 minuuttia kerrallaan on osoittautunut vähän niin kuin hintalaatusuhteen huipuksi. Ja kehitys tapahtuu parhaiten 5 kertaa viikossa. Eli jos jumppaa jotain 2 kertaa viikossa, niin tekee tämmöisen harjoituksen ennen niitä molempia. Ja sitten 1, 2, 3. 3 kertaa arkena aamulla tai työpäivän jälkeen tai illalla tämmöinen 10 minuutin toiminnallinen, aktiivinen hallintaa, symmetriaa, joustavuutta, kehittävä liike, niin 30-50 minuuttia viikossa. Se on se, mikä riittää ja toimii. Jos on joku tosi paha tilanne, niin joku ei välttämättä heti pysty tekemään 10 minuuttia, vaan pitää tehdä 5 minsaa kerrallaan. Ja meillä esimerkiksi pyramidin pohjassa siellä on monia, jotka ei malta vaan 10 minuuttia, ne tekee 20 minuuttia, kun se tuntuu niin hyvältä, mutta usein se on vasta, kun on muutaman viikon tehnyt, mutta joillakin toki se voi olla saman tien. Tuossa on esimerkiksi Turkka sanonut meiltä, että täytyy kyllä sanoa, että treeni on aktivoinut keskivartaloa aivan uudella tavalla, pitää kannattaa arkisissa asioissa löytyy silloinkin, kun sitä ei edes yritä. Se on just se pointti. Me rakennetaan sulle aivotukset sinne, ja ne toimii jopa silloin, kun sä et yritä. Jukka ei vastannut siihen, Kinnusen Jukka, että iskiesoireet hermoten takareidessä on enää muisto. Eli jos sä haluat treenata tätä meidän kanssa, niin tämä pyramidin pohjajäsenyys on just sitä varten. Eli meillä on nyt lähdössä selkäteema. 4 viikkoa me mennään selkäteemalla. Me käydään koko vartalo aina joka viikko. Tulee se 10 minuutin ohjelma, joka viikko uusi.
Me haastetaan tekemään se 3 kertaa ja postaamaan tuonne meidän yhteisöön, kun treeni on tehty. Ja voi ottaa ihan tuon 29 € kertamaksulla tai sitten tulla jäseneksi, jolloin se on 17 € kuukaudessa. Voi ihan perua koska tahansa, vaikka heti sen ensimmäisen kuukauden jälkeen. Yes. Ne rakenneoireet on osa vanhenemista. Pullistumat ja rappeumat sieltä ei katoa, mutta ne oireet voi kadota. Me tiedetään se tieteellisesti. Me ei tarvita täydellistä kehoa, me tarvitaan toimiva keho. 10 minsaa kerrallaan. Ja tervetuloa mukaan, jos siltä tuntuu. Voit mennä aft.fi, sieltä etusivulta heti löytyy toi pyramidin pohja. Ja siinä käytännössä sitten lähdetään tekemään. Hyvä. Nyt vastailen vielä kysymyksiin. Nyt voi heittää chattiin lisää kysymyksiä, jos Joo, tallenne me tosiaan laitetaan. Nyt käytännössä riippumatta siitä, onko sulla enkelinsiipi, että siellä on lapaluissa yläselässä asentoa, onko siellä muudit-muutoksia selässä, mikä tahansa, niin käytännössä se toimintakyky parannetaan toiminnallisuudella. Eli meidän ei ole tarkoitus muuttaa meidän rakenteita. Meillä on mahdollisesti tulevaisuudessa tulossa peptidihoitoja, kantasoluhoitoja, millä rakennetaan uusia rakenteita, mutta niin kauan kuin ne on tullut, ja vaikka me rakennettaisiin uudet rakenteet, niin se ei paranna toimintakykyä. Eli se on se iso juttu, mikä meidän pitää ymmärtää, että ne on 2 eri asiaa. Joskus me tarvitaan akuutissa tilanteessa hetki lepoa, joskus me tarvitaan hyvä terapeutti, käsittelijä mahdollisesti, mutta se on sen oireen hetkellinen hoito. Sä oot ehkä huomannut sitä, että jos käy jossain käsittelyssä, mutta ei tee näitä harjoitteita, niin oire aina palaa uudelleen, koska se hoitaa sitä oiretta, ei näitä syitä. Yes. Täällä on kysymys, että selkä kiveytyy yöllä, aamuisin on hankala nousta, ja uusi patja auttoi vähän, mutta väliaikaisesti niin se patja tosiaan ei paranna sun tukea ja liikkuvuutta. Se on oireen hoitoa, se on hyvä asia, mutta se ei ratkaise sitä. Sä tarvit tuki, liikkuvuus, kontrolli ja joustavuusharjoitteita. Sun täytyy rakentaa toimiva selkä. Kaularangan ahtauma, eli käytännössä ahtauma on ihan samalla tavalla rakenneongelma, mutta jos me ei tehdä toimintaharjoitteita, niin meillä menee toimintakyky. Eli me tehdään toiminnallisia harjoitteita ylläpitääksemme toimintakykyä ahtaumasta tai rappeumasta tai pullistumasta huolimatta. Me aina vaan huomioidaan, aina riippumatta mikä ikänä onkin, että kaikki liikkeet tehdään omalla tasolla ja oman tilanteen mukaan rauhallisesti. Mitään ei väännetä, ei puuskuteta, ei puhista, ei väännetä, ei tehdä, vaan me treenataan hallittua liikettä, joustavuutta, symmetriaa. Ja aina tosiaan ne kaikki tehdään sen oman tason mukaan, ei minun tason tai muidenkaan mukaan. Jalat suorana tuli, joo, keskiselkä. Täällä on kysymys, pitääkö ensin tehdä pyramidin pohja vai voiko suoraan mennä toiminnalliseen selkätreeniin? Jos on tosi selkeästi selkäkipu, ihan häiritsevä selkäkipu, niin kannattaa ensin tehdä toiminnallinen selkätreeni. Pyramidin pohja on kokonaisvallasta ylläpitoa, toiminnallinen selkätreeni on spesifisti selän korjaus. Eli jos on selkeästi huono tilanne, niin toiminnallinen selkätreeni on se paras startti, ja sen jälkeen pyramidin pohjalla ylläpidetään. Mutta jos ei ole pahaa kipua, että se on vähän jäykkä, vähän tällä, niin voi tulla suoraan pyramidin pohjaan. Käytän reppua kauppareissulla, yläselkä kipeytyy. Jos se on ihan sitä, että ne painaa ne painavan repun nyörit, niin siihen ne tietysti kokonaisvaltaisuus, eli ensin pyramidin pohja ja sitten vahvistusta, mutta sitten esimerkiksi sellainen reppu, että saa lantiolta tuettua sitä. Kysymys, tuleeko pyörällä selällä toimiminen myös kyseiseen pyramidin pohjaharjoittelussa vai jossain muussa kohtaa? Nyt en ihan ymmärrä, mutta
me emme sinänsä halua pyöristää selkää missään kohtaa, mutta selkä pyöristyy, mutta se pitää olla aina tuettu pyöräys. Mä näytän eli käytännössä tossakin, kun mä nostan, niin mun yläselkähän pyöristyy, ja mun alaselkä pyöristyy vähän, mutta ne nikamat ei väänny pyöreäksi, vaan se mun fleksio, se pyöristyminen on täysin tuettu. Ja sitten me pystytään tekemään tämmöisiä, että mä voin kiertää, pyöristää ja nostaa samaan aikaan, kun ne tuet toimii. Eli se tukien toiminta siellä ja liikkeen hallinta on se kaikki kaikessa. Mulla on video, mä joskus tein, kun mä nostin 50 kiloa pyöreällä kierrolla serällä. Kun se tuki toimii, niin semmoisia en suosittele ketään tekemään semmoista, mutta se tuen rakentaminen sinne pohjalle, niin sitten se selkä pystyy monenmoiseen. Ja sitten sieltä treenataan pyramidin pohjan lisäksi, esimerkiksi meillä on toiminnalliset treenit, niin kuin toiminnallinen kehonpainotreeni, sitten ihan toiminnallinen kuntosalitreeni, missä sitä kehoa opetetaan sitten ihan niin kuin sen pyramidin keskiosan juttuihin. Sari kysyy, eli sulla on murtuma, niin kyllä, eli sitten kun ortopedi antaa luvan alkaa terapeuttisen harjoittelun, siinä vaiheessa toiminnallinen selkätreeni olisi, Sari, sulle hyvä. Eli Anssi sanoi, että jos on esimerkiksi 2 punttitreeniä, niin kyllä sä teet molempien punttitreenien alussa 10 minuuttia tätä valmistavaa juttua, joka tulee parantaa sun treeniä tosi paljon, ja sitten 3 kertaa viikossa ekstrat, niin tulee se 5 viikossa, mikä on aivan loistava. 20 vuotta sitten minulla oli välillinen pullistuma vasemmalla alaselässä, jälkeen en ole pystynyt nukkumaan kuin oikealla kyljellä. Kyllä, siis noin 20 000 ihmistä on päässyt eroon kaikista juuri tämmöisistä vaivoista sillä, eli sä ootkin tekemässä toiminnallista selkätreeniä 4. viikko menossa, olet saanut jo lisää liikkuvuutta, kyllä, ja tämähän ei ole mikään pilleri, että nyt lähti kaikki yhtäkkiä, vaan tämä on säännöllistä, systemaattista työskentelyä, ja mitä huonompi se tilanne on, niin useampi viikko menee. Mulla oli aivan paskana se selkä, niin mullahan meni vuosi ennen kuin mä sain sen kuntoon, koska se oli niin surkeassa kunnossa. Jaana kysyy, voiko joogaharjoituksia verrata näihin? Ei oikeastaan. Jooga on enemmän laji. On paljon elementtejä, kunhan tekee, ja riippuu joogalajista. Yin-jooga ei oikeastaan ollenkaan tätä, koska meillä tehdään nimenomaan aktiivista liikkuvuutta. Yin-jooga on ihan eri laji, mutta tämä dynaaminen, symmetrian hallinnan, dynaamisen hallinnan hakeminen on enemmän se arkeen palveva juttu. Jooga mä laitan enemmän lajikat, paljon elementtejä, loistavia asioita, huippuharjoittelua, mutta ei suoranaisesti paranna dynaamista hallintaa. Joustavuutta ei paranne, en tiedä yhtään joogalajia olemassa, mistä treenattaisiin joustavuutta. Eli ei mene ihan samaan kategoriaan, koska täällä on se arkinen toiminnallisuus, mikä vaatii tosiaan sitä joustavuutta ja aktiivisen dynaamisen liikkeen hallintaa. Anssi kysyy, eli 2 punttitreeniä viikossa, niin kyllä, eli se 3 pyramidin pohjaa pitää olla joka viikko kaiken muun lisäksi. Koska jokainen punttitreeni sisältää itsessään valmistavan osion, ja se punttitreeni on jumittavaa. Eli ne vähän niin kuin kontraa toinen toisensa, niin sitten pitää olla ne ekstra pyramidin pohjat, millä just rakennetaan sitä pohjaa. Kiitos Markukselle palautteesta. Kiitos Saijalle palautteesta. Eli Eila kysyy, onko kaularangalle, niin tämä oli vain esimerkkiharjoitukset, eli meillä on esimerkiksi selkätreenissä treenataan koko selkärankaa, niskahartiatreenassa treenataan nimenomaan sitten niskoja ja hartioita, pyramidin pohjassa treenataan koko kehoa. Ilkka kysyy, mitä eroa tällä on alkuperäisen selkätreeni, eli siis toiminnan selkätreeni on oma erillinen kurssinsa, se on itseopiskelumateriaali, mikä on vain selkää, pyramidin pohja on täysin eri asia. Sillä ei ole selkätreenin kanssa mitään tekemistä, vaan se on jatkuva, missä meillä on 8 eri teemaa vuodessa. Meillä on liikkuvuusteema, olkapääteema, polviteema, nyt on se selkäteema, meillä on vatsateema, meillä on aineenvaihduntateema ja meillä on integraatiotreenit aina teemojen välissä. Eli pyramidin pohja ei ole niin kuin kurssi, vaan se on jatkuvuus. Riitta kysyy, missä vika, jos tuntuu, että jalat ei ole täysin kontrollissa, hermopinne jossakin. Eli jos ne ei ole ihan kontrollissa, niin se on kontrollihäiriö.
Ja siellä voi olla hermopinne, mutta hermopinne aiheuttaa aina puutumista. Eli jos sulla ei ole puutumista, niin se ei ole hermopinne, se on vain silloin kontrollihäiriö, eli faskiat ei ihan liiku, aivot ei ihan hermota, eli se parannetaan näillä treeneillä. Kiitos Vuokolle. Marjo kysyy, onko lonkan bursiitti meneillään? Kun on, niin voiko tehdä samaan aikaan jotain liikkeitä? Hyvin varovasti, eli jos on bursiitti, niin silloin pitää tehdä super varovasti, eli sitä ei saa ärsyttää yhtään. Eli käytännössä just sitä lonkkaa vahvistavaa liikettä ei pitäisi tehdä, mutta selkää, takareisiä, ylävartaloa, kaikkea tämmöistä käytännössä voi. Sini kysyy, mitä se on hankala skolioosi. Kato Sini, terveselka.fi. Siellä on Mian haastattelu, joka on lapsesta asti kärsinyt skolioosista, miten toiminnallisella selkätreenillä me parannettiin se parissa kuukaudessa. Ei sitä skolioosia parannettu, vaan palautettiin Mian toimintakyky. Skolioosi on edelleen siellä, mutta hän on täysin toimiva ja terve, kun me tehtiin nämä harjoitukset. Eli kertaan vielä, että se on ihan sama, mikä se rakenne siellä on. Onko se skolioosi, onko se rappeuma, onko se pullistuma, onko se ahtauma. Me treenataan toimintakykyä. Lihaksia ja faskioita niiden rakenteiden ympärillä. Mulla on 2 minuuttia aikaa, mä en ehdi ihan kaikkia kysymyksiä nyt vetää, mutta mä palaan YouTubessa ja Pyramidin pohjaa ja meidän yhteisössä voi kysyä, mä vastailen lisää. Yhteisö meillä on myös ihan ilmaisena versio. Jalkatarahilma verähti, tuntuu pientä kipua varsinkin keskiosassa, niin onko hyvä tehdä näitä tukiliikkeitä useita kertoja viikossa? On heikompi siltä puolelta vartaloa tällä hetkellä. Jos on akuutti venähdys, niin siinä on se 3 päivän lepo ja kylmävaihe, ja sen jälkeen kyllä sitä aletaan harjoittelemaan pikkuhiljaa rauhallisesti, systemaattisesti ja kuormitusta pikkuhiljaa lisäten. Joo, Vuokon kanssa olen vähän samaa mieltä. Yes, alaselkää jomottaa erityisesti jalkatreenit. Käytännössä jalkaprässit varsinkin ja muut kaikki tämmöiset, niin vääntävät sitä selkää väärään asentoon. Eli Vesalle sanoisin, että ehkä AFT-saliohjelmat voisi laittaa kokeiluun, ja sitten sä tarvit sitä selän kontrollia enemmän, koska nyt kuulostaa siltä, että sun jalkaliikkeet kuormittavat sun selkää väärällä tavalla. Jos se tulee kipeäksi, joo, eli niin kuin reiden koukistukset, ojennukset, jalkaprässit. Mä nyt sanon Vesa sulle suoraan, mutta mä en ole semmoisia tehnyt tosiaan 20 vuoteen, koska kun mä jätin ne pois ja rupesin tekemään toiminnallista harjoittelua, oikeita tankokyykkyjä, oikeita askelkyykkyjä ja muita, niin kaikki selkäkivut on poissa ja mä oon paljon urheilullisempia paremmassa kunnassa, eli ne laitteet kannattaa jättää pois ja ruveta tekemään oikeasti niin kuin urheilullisia harjoitteita. AFT:ltä löytyy kaikki kuntoiselle ohjelmat myös. Lahja kysyy, on tehnyt toiminnallisen selkätreenin ja vasenpainotreenin, testiliikut onnistuu hyvin. Arjessa enkä harjoitteessa en pysty nostamaan mitään ilman, selkä kipeytyy. Yes, eli silloin käytännössä lahja, niin se on lisää jatkuvuutta, monipuolisuutta ja systemaattisuutta. Eli montako kertaa sä oot tehnyt ne harjoitteet läpi, onko sä tehnyt säännöllisesti joka ikinen viikko, kuukausi ja putkeen. Yes, Pirkolla on toispuoleista niskakipua, käytännössä pitää hoitaa just sitä symmetriaa ja sitten sieltä, jos siellä on tyrät, niin katsoo, että tarveeksi sitä paikkaa mahdollisesti hoitaa. Mutta hei, nyt toi kello meni siten, että mun on lähdettävä. Noidannuoli tuosta vielä, joo, noidannuoli on se, kun sulla on hetkellinen hermopinne siellä, niin se palautetaan nimenomaan sillä, että kun ne tuet ja liikkuvuudet laitetaan sieltä kuntoon, niin siellä ei enää ole niitä pistäviä pinteitä. Mutta hei, mun täytyy mennä. Laittakaa kysymyksiä AFT-yhteisöön, mä vastailen siellä lisää. Nyt en ehtinyt näihin kaikkiin. Teitä oli täällä melkein 300 ihmistä, niin ymmärrätte, että en pysty joka ikiseen tässä. Ja mun tytär ja siellä 20 junioria. Mä tällä hetkellä vedän näitä juttuja niin kuin hyvän tekeväisyytenä tuolla juniorikoripallo junioreille. Siellä on U14 ja U16 tytöt odottamassa, niin mulla on kello 19 minun treeni heille. Eli iso kiitos tästä. Toivottavasti nähdään Pyramidin pohjassa. Tai sitten, jos sulla on joku muu juttu, niin sä voit laittaa meille viestiä, että mikä juttu olisi sulle ehkä parempi. Mutta Pyramidin pohja on kirjaimisesti se pohja, jota mä toivon, että me yhdessä treenataan. Ja sen päälle treenaillaan sitten monenmoista.
treenaillaan juoksua, treenaillaan kuntosalia, tanssia, kamppailua, mitä tahansa, mutta pidetään pohja kunnossa. Moi!